uutisia helpolla suomen kielellä. Hyvää päivää. Ensin uutisen terveydenhoidosta. Moni ihminen varaa lääkäriajan, mutta ei mene lääkäriin. Lääkäri odottaa turhan potilasta. Jos potilas ei ole perunut lääkäriaikaa, se kallistaa hyvinvointialueille. Hyvinvointialueet menevät miljoonia euroja, koska ihmiset eivät peru lääkäriaikoja. Rahat ovat ihmisten yhteisiä verorajoja. Kouvolassa Juha Rantakauriota yllättää, että lääkärin aikoja ei käytetä. Moni ihminen varaa lääkärin ajaa, mutta ei mene lääkäriin. Seuraavaksi kerromme susista. Sudet käyvät usein joidenkin talojen pihoilla. Tänä vuonna susi on käynyt talojen pihoilla jo 4000 kertaa. Viime vuonna sudet kävivät pihoilla vähemmän. Etelä-Pohjanmaalla iso kyrsy susi käy maatilan pihalle melkein joka päivä. Julia Piipola on maatilalla hevonen, joka pelkää susia. Hevoselle on stressiä ja se on rahaton. Piipo Piipo on huolissaan, koska hevonen on raskana. Piipo haluaisi, että susia tapetaan tai karkotetaan pois. Siihen on vaikea saada lupa, koska susi on rauhoitettu. Sudet käyvät usein joidenkin talojen pihoilla. Lopuksi me kertomme Ylen bussista. Vielä on oma bussi, jossa ihmiset voivat vierailla. Yle 100 bussia ajaa ympäri Suomea. Yle haluaa tavata ihmisiä, koska Yle täynnä ensi vuonna 100 vuotta. Bussissa on paljon ohjelmaa. Siellä on esimerkiksi tuttujen ihmisten vaatteita, kuten laulaja Käärijän kuuluisa Vihreä asu. Ihmiset voivat vierailla Ylen omassa bussissa eri kaupungeissa. Vielä sääennusteet. Torstaina sateista. Lähes koko maassa voi sata. Lämpötila on noin 15 astetta. Idässä voi olla yli 20 astetta. Lisää uutisia selkosuomeksi yle.fi/selkouutiset. Näkemiin.